Viimeinen postaus. Koirataloprojekti. Välkkykin on kasunut jo koiran kokoiset. Ja. Täällä on vähän siistitty. Radioikesta valoa. Nyt on ollut unka. Otin rutiireksi pois ja siivosin. Ja tuosta lunkasta voi pinu antaa ruoka. Nerolla on samaa hommaa. Ruokapöytä on nyt kiinni. Täällä on aivan järjestystäkin. Järjestystäkin täällä on. Että kyllähän nyt on niinku periaatteessa valmis. Täällä mitään lämmitystä vielä elokuukaan 20. päivä tässä. 22 on. Aivan nimittäin. Ilman mitään lämmityshommia. Tuo jäi nyt tommonen tila. Tilaa. Täällä alkaa koirat ruokkia.